Morjens vaan kaikille! Tässä videossa käydään Xiaomin M365 sähköpotkulaudan speksejä ja ominaisuuksia läpi. Ja tämän videon lopussa kerron sitten vähän omia modausehdotukseni tälle sähköpotkulaudalle. Sitten tulevissa sähköpotkulauta-videoissa pohditaan Xiaomi M365 Pro-mallin ja tämän perusmallin eroja. Ja kumpi sopisi tietenkin justiin sulle paremmin. Luonnollisesti kanavan teemaan sopien tehdään video, miten viritetään Xiaomi sähköpotkulautaa ilmaiseksi. Perehdytään sitten vielä vähän tarkemmin, mitä muita maksullisia modauksia tälle voi tehdä, että parannetaan suoriutuskykyä. Laita siis kanavatilaukseen, jos haluat nähdä tämän tyyppisiä videoita. Hypätään nyt sitten pois kaupunkiajosta hieman syrjempää esittelemään tätä uusinta ostosta. Tässä se nyt on. Xiaomi M365 sähköpotkulauta. Tilasin tämän AliExpressistä hintaan 349 €, johon siis sisältyy postitusmaksut. Ja tää tuli tosiaan Puolan varastosta, joten ei ollut mitään tullimaksuja tai mitään muuta semmoista. Eli kokonaishinta tälle oli se 349 €, mitä mä maksoin tästä. Perusspeksit, mitä tästä sähköpotkulaudasta löytyy: 250 wattin moottori, josta lähtee speksien mukaan 500 wattia piikkitehona. Oman kokemuksen mukaan siitä lähtee lähemmäs 800-900 wattia kevyellä virityksellä. Tutustutaan niihin virityksiin sitten tarkemmin toisessa videossa. Akkuna toimii tässä 36-volttinen 7,8 ampeerituntinen akku, jolla pääsee ekomoodilla noin 30 kilometriä. Omalla käytöllä, nyt kun tää on viritettynä, niin on päässyt noin 18 kilometriä, kun mä oon ajanut koko matkan kaasupohjassa. Tehdään siitä sitten vielä tarkempia mittauksia jossain toisessa videossa. Ja nyt sitten aloin vähän selittämään näitä yleisiä asioita tästä sähköpotkulaudasta. Nämä ei ole missään erityisessä järjestyksessä. Miltä tämä näyttää, kun hän starttaa, niin ei ole mikään kummonen, eli kuuluu pieni piip. Ja sitten näkyy noin paljonko akkua on jäljellä. Tässä on yhteensä 4 valoa, jotka sitten indikoi sitä, että kuinka paljon akku on jäljellä. Silloin kun tämä vilkkuu, niin se meinaa sitä, että se on tavallaan niin kuin puolessa välissä sitä prosenttiyksikköä. Eli näitä on nyt 4, niin se on suurin piirtein 25% per yksi tommonen lamppu. Sitten kun tästä painetaan 2 kertaa, niin tulee vihreä, niin silloin se menee ekomoodille. Painetaan toiset 2 kertaa, niin nyt ollaan normal-moodilla. Painat kerran, niin menee lamppu päälle. Se lamppu ei ole mikään hirveän kummonen, mutta semmonen riittävä niin kuin ehkä huomiovaloksi muille. Ja sitten kun painat kerran uudestaan, niin se sammuu. Toinen mikä on kiva plussa näissä, niin ne on hyvin saanut noi muovisuojat tänne, että ei mene tosiaan vettä tonne rungon sisään. Tietenkinhän tossa on vähän niinku rakoa silti, että kyllä siinä jonkin verran vettä varmaan pääsee sinne sisään, mutta kyllä mä uskon, että nämä niinku ainakin suurimman osan vedestä niinku ainakin estää pääsemästä, varsinkin tää alempi täällä, että tää on aika tiivis setti kumminkin. Aika tiukasti laitettu nämä johdot silleen, että näissä ihan hirveästi on niinku joustovaraa. Eipä niissä silleen tarviikaan olla. Tässä edessä sitten on tämmöiset aika perus gripit. Nämä on suhteellisen paksut, että siis niin kun, mulla on kumminkin aika pienet kädet. Tavallaan mulle tää on niinku just oikein kokonen. Ja varmaan niinku isompikätisetkin tyypit osaa arvostaa tämmöisiä vähän paksumpia grippejä, koska ainakin noissa muutamia mitä mä oon kokeillut, niin niissä ei ole ihan näin paksut. Että tavallaan se tuntuu, että sä vähän niinku puristat liian tiiviisti siitä kiinni. Joten tää on tosi kiva lisä. Ja sitten tosiaan tässä on ihan vaieri jarru. Ja jos laitetaan toi päälle tosta, niin nähdään kun jarruttaa, niin toi jarruvalo vilkkuu aina jarruttaessa. Se ei ole hirveän kirkas, se on aika tommonen himmeä, että silleen niinku, mut se näkyy pimeydellä yllättävän hyvin sitten. Ja kumminkin tää jarruttaa sen verran nopeasti, että tyyliin se ei montaa sekuntia tulisi muutenkaan olemaan päällä. Vakionahan tässä tulee tämmöset renkaat. Nää ei oo mitkään ihan kummoset, mutta näissä on aika hyvä tommonen tredi. Tämmöisessä normaali kaupunkiajossa olla ihan riittävä ja sit pääsee pientä kevyttä hiekkatietäkin aika kivasti menemään ilman, että tarvii huolehtia pidon katoamisesta. Mutta tosiaan paketissa tulee mukana toiset parit niin kuin ylimääräisiä, mikä on tosi kiva lisä tähän. Eli tavallaan kun on kumminkin pumpattavat renkaat, eikä mitkään solid tiresit, niin näähän tulee kulumaan, jossain vaiheessa näihin tulee reikä. Niin se on tosi kiva, että valmiispaketissa tulee mukana yksi semmonen setti, eli eteen ja taakse tulee niinku ylimääräiset kumit. Se on tosi kiva lisä.
Tää on valmiina täyteen pumpattu tää rengas, eli aika kovilla paineilla näitä saa kyllä käyttää. Mä oon jotain 50 kilsaa nyt täällä ajellut, joten ei oo ihan puhdas kumminkaan. Rungon materiaali on aika kiva ja tää maalipinta on myös tosi mukava. Et silleen tää tuntuu jotenkin niinku tosi kestävältä, mutta samaan aikaan kevyeltä. Sitten tää threadi tässä päällä. Tää on tämmöstä kovaa muovia. Eli tosi kiva kengille pitää tässä. Ja siis ei ainakaan lähde pito ollenkaan, että se on tosi kiva lisä tähän. Laitetaan nyt mun jalka tähän, että katsotaan vähän paljon tilaa tässä on. Niin mulla on 4,2,5 kenkä tällä hetkellä jalassa. Ja tähän jää tämmönen niinku jonkin verran tilaa. Eli seminafti on tää jalkatila. Sitten kumminkin, että tuohon saa 2 jalkaa kyllä aika hyvin mahdotettua kumminkin. Jos sulla on jotain 4-6 jalkaa, niin tää on ehkä vähän liian pieni jo. Ja pelkästään sen perusteella mä voisin suositella sulle mieluummin sitä Pro-mallia. Ja siis tässä on yllättävän iso toi ground clearance, että se nyt ei ehkä ihan tässä näy parhaiten, mutta siis siinä on niinku kumminkin semmonen hyvä, mitä tää nyt ois, jonkin verran kumminkin, että siis niinku täällä pääsee aika hyvin niinku menemään. Tässä on tämmönen peukkukaasu. Ehkä yksi parhaimmista peukkukaasuista tavallaan, mitä mä oon sille ite kokeillut, että tässä on niinku aika hyvä toi throttle response. Siis vakiona tässä on vähän semmonen kehno mun mielestä, että kyllä pitää tehdä ehdottomasti se firmware update tähän, että siitä tulee paljon smoothimpi. Mitä mä tykkään, että tässä voi säädellä, niin on se, että sun ei tarvi niinku hirveästi vauhtia polkasta tälle lisää. Mä voin näyttää sen tässä näin. Saatana, nää vitun lokit täällä häiritsee mun kuvauksia. Sitten niinku pieniä upgrade-ehdotuksia, mitä mulla tavallaan tässä on justiin, niin on, jos sä haluut, niin voi tähän hommaan helposti isomman jarrun. Ei ole kyllä todellakaan tarpeellista. Mutta yksi, mikä mun mielestä ehkä olisi jopa tarpeellista, niin on tän takalokarin niin kun, tommonen suojajatke, mikä tulisi, että se tavallaan pitäisi tätä niinku paikallaan paremmin. Koska tää on aika löysää ja mä vähän mietin, että jos tuohon tulee joku vähän kovempi sivuisku, niin tää saattaisi vähän jo vääntyä tai jotain muuta vastaavaa, niin suosittelen ehdottomasti, että hommaa semmoisen, sekä ei ole kuin jotain pari euroa. Ja sitten tänne taaksekin saa semmosen pienen jatkeen tähän, että tää vesi ei roisku tähän lamppuun. Ja jos oot kattonut, varmaan ehkä ootte nähnyt ton EdgeSpeaksin videon, niin täällä sisällä menee semmonen johto, joka on tosi huonosti suojattu, niin se kannattaa kyllä ehdottomasti laittaa vähän teippiä sinne. Tänhän saa tosi helposti irti, että ottaa nämä pikkumuovisuojat tosta pois ja ruuvaa ruuvit auki, niin sitten näkee sen johdon sieltä. Niin laittaa jotain jesaria siihen tilalle, ettei tarvitse siitä silleen huolehtia. Sitten, että sinne menisi jotain vettä tai jotain muuta vastaavaa. Eihän tää huomioiden edelleen, koska Kiina-malli, niin uusi lamppukaan ei ole kuin ihan pari euroa. Sitä vähemmän tätä tarvii korjata tai fiksata itse, niin sen parempi. Eli tavallaan otan niin kuin ennaltaehkäiseviä käytöksiä. Sitten itse hommaisin kyllä ne solid tiresit, mulla on tulossa ne. Niistä tulee sitten vähän erikseen video tavallaan, että miten se vaikuttaa ajofiilikseen ja näin. Luonnollisesti ne on aika lailla tuplapainoiset kuin nämä renkaat. Eli aika painavat. Mutta sitten taas toisaalta ei tarvi huolehtia ollenkaan, että rengas puhkee tai mitään muuta vastaavaa. Niin että se on tavallaan, se on vähän sitten plus minus nolla, miten itse haluaa, mutta viritetyllä moottorilla, niin mä sanoisin, että se ei haittaa kyllä, jos vähän lisää painoa tähän tuo. Tämmönen tuori tällä kertaa. Ehdottomasti teille, jotka käytte bussia, junaa, metroa tai ratikkaa, niin ehdottomasti tää on teille todella hyvä lisä arsenaaliin. Täällä pääsee just sen ekstra viimeiset kilometrit, että jos et jaksa kävellä tai jotain muuta,
vastaavaa. Mielestäni on ihan hauska niinku, muutenkin vaan liikkua tämmöisellä. Vittu nää lokitoitot. Voitte niinku lähteä niinku hiivattiin täältä. Mä niinku yritän kuvaa täällä. Tästä tulee updatea. Kerrotaan vähän miten virityshommat tapahtuu. Ideana lopullinen versio tästä on se, että laitetaan akut. Otetaan alkuperäinen akku, joko me tuhotaan se tai otetaan vain yksinkertaisesti pois se täältä. Ja tehdään tänne semmoset niin kuin lisäpätkät tähän reunalle, mihin laitetaan sit lipoakkuja niin kuin tänne. Et tähän tehdään sit semmonen aikamoinen tappovehe niin sanotusti. Koitetaan, että paljon toi moottori kestää. Todennäköisesti tuhotaan se. Pidennetään tätä taka-akselia ja levennetään vähän. Että saadaan tänne tommonen 11-tuumainen kunnon moottori tänne taakse. Ja vedetään siitä sen verran tehoa irti, että päästään vähän rellestää. Kiitos, että katsoit videon. Tilaa kanava. Käy tsiikaa mun Patreoni. Käykää kattoo Cyclone E-Biken sivusto, niin on tullut paljon uusia pyörämalleja. Siellä on nyt kunnon diili, eli 5,5 tonnia, niin 17,5 kilowattinen sähköpyörä. Kelatkaa sitä. 5,5 tonnilla. Jos haluat katsoa, tule juttele munkaan Discordi, ihmeessä, siellä on linkki. Käy tsiikaa mun Instagrami. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!